Me ollaan Mustakari Memories Pänkärillä ja täällä on tämän toisen päivän aloittanut bändi, ei kokonaisuudessaan, mutta bändi oli siis Sokoja ja täällä on siis Mikko ja Jukka bändistä. Ja ilmeisesti oliko bändin vaatimuksena, että pitää olla Mikko? Ei ole kaukana yksi niistä. Joo, Mikko tai Jukka kyllä me niillä mentiin. Että tuli pari hassia siihen sekkaan vielä. Joo. Ne on lyönnäyttämiä. Niin, totta. Joo, sä lauloit tuossa, kuulosti tosi hyvältä teidän setti, se on niinku tuommoista 80-luvun AOR ja se on semmoinen, että täytyy osata sekä laulaa että soittaa, jos tuommoista musiikkia tekee, vai ootteko samaa mieltä? Kyllä se näin on, mä oon just sanonut, että tasapäinissä mä en voi soittaa mitään. Joo, ja mä oon basisti. Eli meille jää sit Jukka. No joo, tämä on varmaan mun syy tämä koko orkesteri ja nämä biisit, niin, Näin on. niin otan vastuun. Okei, sä siis teet biisit ja systeemit. Joo, suunnilleen näin, että ne on sinne jäänyt vuosikausiksi mun tietokoneen uumeni ja Mikko, sitten isompi Mikko, niin otti asiaksi, että ruvetaanpa työstämään näitä ja sai houkuteltua tämän pienemmän Mikon sitten mukaan myöhemmin ja tästä tää lähti sitten käyntiin. Mahtavaa. Onko tämä ensimmäinen kerta, kun te esiinnytte Mustakarilla? Kyllä, se tällä kokoonpanolla kyllä. Joo. Miltä se tuntui vetää siinä? Millainen toi paikka on, niin kuin keikkapaikka? Aivan mieletön. Kyllä se maisema, miljö upea ja näkyy veneet, toivottavasti omat tulevaisuuden veneet siellä liplattavat. Ja, ihmiset nauttii, kyllähän se tunnelma tulee jo siitä paikasta. Sitten kun päästään vielä nostamaan bändinä sitä siihen, niin ajette. Joo, ja sen näki, kun te aloitte soittaa, niin jengiä valuu siihen koko ajan enemmän, mikä on tietysti hyvä merkki, että se on siihen suuntaan eikä poispäin. Kyllä, joo, se oli ikuinen virta tänne päin, ja se näytti hyvältä niin just, että se... Kyllä. Mites tää kesä, onko tiedossa lisää festarikeikkoja? Ei toistaiseksi ole nyt festarikeikkoja, ei. Mutta keikkoja muuta on? Kyllä me touhutaan, tässä olla yksityistilaisuuksia jonkunnäköisiä. Kyllä näin on. Kyllä. Joskus esiinnytään näin julkisestikin ja toivottavasti lisää paljon tulevaisuudessa. Joo, mutta tää oli hieno. Mitä te teette sitten? Oletteko käynyt ootteko käynyt täällä festivaaleilla aikaisemmin niin kuin asiakkaana? Kyllä täällä on tullut käytyä. Parempi näin päin, sanotaanko. Parempi näin päin, että on bäkkärillä ja soittaa. Joo, juuri niin. Joo, me ollaan täällä ollut soittamassa varmaan toistakymmentä kertaa, että kaikkia cover-hommia aikaisemminkin Jukan kanssa. Joo, nyt oli ensimmäinen tämmöinen niinku juhlahetki, että omaa materiaalia käytiin nyt soittaa aikaisempina kertoina, on ollut aina tribuutti jollekin ja vietty semmoista perinnettä vähän, että ollaan se ollut se legendaarinen eka bändi ja sitten on tehty tribuutti esimerkiksi Kirka, Aki Sirkessalo, jotain muuta Bruce Springsteenia ja niin edespäin. Mahtava, siis nimenomaan täällä Mustakarilla? Kyllä. Mitäs mieltä te herrat olette, kun te olette soittanut täällä enemmän niin tästä keikkapaikkana? Oikein hyvä. Ei ikään ollut mitään valittamista. Ei, aina on kaikki toiminut ja ollut kesän kohokohtia. Hyvä. Tribuutteja vai omaa musaa? Kumpaa mieluummin? Omaa satsataan. Me ollaan kuinka monta kymmentä vuotta me ollaan niitä tribuutteja ja coverikeikkaa tehty, niin nyt tämä oma musa on kyllä niinku se uusi ilmiö, jota mielellään lietsoo lisää. No toivotaan, että tästä nyt menestys lähtee ja kutsuja tulee moneen paikkaan. Ainakin työnäyte oli vakuuttava. Kesä tulee ja sääkin paranee jossain vaiheessa kesää. Mitä aiotte tehdä kesällä? Mikä on paras tapa viettää kesäpäivää? No, mä aion maata ainakin pihalla semmoisessa keinussa. Hyvinkin vaakatasossa. Yrittäjänä kun on nyt töissä. Mä oon opettaja, niin mä joutasin jo töihin. Okei. On kuukauden ollut lomalla. Joo. Hei, hienoa. Kiitos paljon ja onnea matkaan ja hyvää kesää. Kiitos paljon kuin myös. Samoin itsellesi.